kun Pariisissa tapahtui äskettäin terroriteko, niin miksi me emme saa yrittää ymmärtää tapahtunutta, vaan meidän on pakko liittyä suureen kauhistelijoiden kuoroon? No, tietenkin siksi, että puhe ulkoisesta uhasta on valhe. Pariisin terroriteoilla ei ollut mitään tekemistä kulttuurien tai uskontojen yhteentörmäyksen kanssa. Terroriteot eivät tulleet ulkoa, vaan sisältä. Pariisin tappajat eivät olleet islamin, vaan lännen lapsia. Ja uskonto oli näille nuorille ranskalaismiehille vain väline tuhon toteuttamiseen. Pariisin terroriteolla, niin kuin myös muilla läntisillä terroriteolla, tai ne ovat peili, josta länsi näkee omat kasvonsa. Utöya, Jokela, Kauhajoki, Pariisi, New Yorkin kaksoistornit, ne ovat kaikki samaa sarjaa. Ja niissä tiivistyy kulttuurimme tihkunut itsetuhon henki. Ne paljastavat räikeällä ja vastaansanomattomalla tavalla pahuuden, joka on kätkettynä läntisen ylivallan ja finanssikapitalismin sydämeen. Ne paljastavat sen umpikujan vaihtoehdottomuuden ja näköalattomuuden, johon länsi on joutunut. Ja nykyajan terroriteot siis imitoivat ja peilaavat tätä läntisen demokratian rappiota ja finanssikapitalismin tuhoisuutta. Ne ovat terroria vastaan. Mitä vaihtoehtoja ne eivät kykene tuottamaan, ne eivät poliittisia tai ideologisia, vain tuhoa. Ja pakkovalta, se synnyttää aina vastavoimansa. Länsi voitti kommunismin, mutta sai tilalle jotakin paljon pahempaa, oman itsensä varjon. Terroriteoissa on kyse läntisen sivilisaation itsetuhosta. Päämääränsä, merkityksensä ja jumalansa kadottanut maailma ajautuu väistämättä kohti tuhoa, jos me emme herää ja jos me emme ymmärrä tätä.